Raskaan sarjan Suomen mestari Janne Katajisto, olet nyt kahtena viikonloppuna ollut harjoittelemassa Vaasassa. Mitä viikonloput ovat sisältäneet? Sparria, sitä. Selvä. Harjoituskavereistasi Pirkka Suksi, Juha Jaaksi ja Sami Selesmaa ovat lähes tulevan vastustajasi mittaisia. Miten omasta mielestäsi sparrit ovat sujuneet heidän kanssaan? Alkuun lähti vähän kankeasti, mutta nyt se alkaa sujuu. Että alkaa olemaan semmoista niin kuin teemisen mallia siinä. Ketä näistä kolmesta kaverista eniten muistuttaa Danny Williamsia, eli tulevaa vastustajasi? No Pirkka varmaan, kun se on raskaisena kaveri, niin sen lyönnit ja se olemus on semmoinen painava. 8. syyskuuta kohtaat Vaasassa Danny Williamsin, joka on entinen Englannin mestari, MM-haastaja ja tyrmännyt itsensä Mike Tysonin. Kerro hiukan, mitä nyrkkeilijän päässä liikkuu, kun kuulee, että tällainen vastustaja tulossa vastaan? Ja se kakka tuli housuun. En muuta, niin kyllä sen niin jossain vaiheessa on pakko alkaa koventaa, että jos meillä ei johonkin listoille päästä. Että se on ottelu, yksi ottelu niistä monista, mikä pitää ottaa. Että lähdetään tekemään omaa suoritusta. Kuitenkin luottavainen olo varmasti lähestyy ottelua edessä. Joo, että sitten varmuutta haetaan näillä sparreilla ja löytyy sitä hyvää oloa. Mitä tapahtuu kehässä 8.9? Danny, I will knock you out.